Ville Mäntymaa, pari edellistä kautta Ruotsissa, nyt paluu SM-liigaan, minkälaiset fiilikset? No, erittäin hieno olla takaisin Suomessa ja pääsee NS-kotiyleisön eteen, että on kuitenkin Suomen maalla sitten tuttuja paljon enemmän katsomossa lähes joka pelissä, että hieno tulla takaisin. No, mitä Kärpät organisaationa olet nyt tullut menestysnälkäisen organisaation? Mitä Kärpät sulle organisaationa on? Mikä sai sut tulemaan tänne? No totta kai, niin kuin äsken sanoit, niin toi menestys on tietenkin yksi asia, että Kärpät on aina ollut sellainen joukko, joka on tottunut menestyä ja hakee menestystä, niin totta kai se oli yksi iso tekijä ja myös se, että täällä parin vuoteen ei ole niin paljon menestystä tullut, että mä uskon, että nyt täällä on suuri nälkä siihen, että taas palataan siihen menestyksen kantaan, ja se oli toinen syy ehkä tänne tulemiseen. Miltä pelihommat on nyt vaikuttanut muutaman viikon jäätreeniä ja muutamien pelien jälkeen? Miltä näyttää? No, kyllä, kyllä mä sanoin, että oikeaan suuntaan ollaan koko ajan menossa, että pitää muistaa, että nyt ollaan muutaman viikon oltu jäällä ja tarkoitus on totta kai koko ajan mennä eteenpäin ja tavallaan pienin askelin koko ajan parantaa peliä, että syyskuun 15. päivä alkaa sarja ja niin silloin on oltava jollain tavalla tikissä ja siitä myös sitten taas tavallaan sarjakausi niin koko ajan parannettava ja keväällä sitten kuitenkin vasta isot pelit on. Sun on tosiaan Ruotsista pari kautta nyt kokemusta. Pelitaktiikoita ja tällaisia on varmaan helppo verrata ja niin päin pois. Miten sä vertaisit Ruotsissa tapoja toimia just tämmöisen muiden kuin pelillisten asioiden, eli oheisharjoittelu, fyysinen harjoittelu, palautuminen, ravinto, minkälaisia vertauksia löytyy? No kyllä, niin täytyy sanoa, että ainakin toi organisaatio Frölunda, missä itse olin, niin oli erittäin ammattimainen ja siellä kyllä tavallaan kaikki keinot oli käytössä, mutta siellä se oli ehkä että sillä tavalla, että pelaajan piti olla itse kiinnostunut ja että siellä se oli vapaampaa, että ehkä kaikkia pelaajia ei se niin paljon kiinnostanut, mutta jos kiinnosti, niin sä pystyit saada kyllä kaiken hyödyn irti siellä. No sulle ei varmaan on Nordforsin tuotteet vielä tuttuja, mutta tuossa teillä oli ravintoluento ja vähän sait yrityksestäkin tietoa, minkälaiselta niin kuin homma ja yhteistyö Kärppien kanssa vaikuttaa. No kyllä totta kai on kuullut että tästä yhteistyöstä ja paljon on kuullut hyvää ja itse asiassa viime kaudella jo Ruotsissa vähän testailin, että muutaman ajan kautta pyörällä ja haalin kautta saatiin tuotteita sinne ja siellä vähän testailin ja hyväksi koi ja totta kai täällä on nyt kesän aikana jatkanut ja varsinkin strenttiä on totta kai tuossa voimapuolella tai kesällä enemmän otettu voimaa, niin sitä on käyttänyt ja tykännyt muutenkin käyttää sitä ehkä enemmän, että on tottunut muusta ruoasta ottaa tavallaan enemmän niitä hiilareita ja sitten on hakenut proteiinia tuon strentin kautta, että se on ainakin itse henkilökohtaisesti on kokenut, että se on toiminut itselle hyvin, että totta kai nyt sitten pelikaudella niin astuu sitten isompaan rooliin myös noin muut tuotteet, että tavallaan reeni muuttuu ja pelit tulee. Niin ja sulle on varmaan nyt kaavailtu ja olet ainakin varmaan itse ottamassa ykköspakin tonttia ja että pelaajana ihan pienimmästä päästä ja minuutteja tulee varmaan yli 25. Tuleeko Extreme käyttöön kauden aikana? No totta kai siis. Kyllä sen on huomannut, että se nesteytys ennen kaikkea, niin se on tosi tärkeä ja sitten myös sitä, että se tavallaan energia on koko ajan, että et voi päästä itseäsi luille missään vaiheessa, että sieltä tavallaan nouseminen, niin se on niin kovan työn takana, että sitä ei ainakaan sitten pelipäivänä, jos päästät itse ihan nollille, niin sä et sen siinä päivän aikana sitä kyllä enää saa kirittyä kiinni. Että siinä pitää olla kyllä huolellinen, että se on kyllä, toi ravinto on yksi iso osa tavallaan noissa pelihommissa, että jaksaa pelata ja ennen kaikkea sitten palautuu seuraavaan peliin, joka saattaa tulla yllättävänkin nopeasti. Plus, että teillä on aika kovaa reissaamista ja matkustamista, siinä on omat haasteet myös. No totta kai se on, että sekin, että tavallaan se ruoan saanti ja tämmöinen, niin se ei ole aina niin säännöllistä justiin noista reissaamisesta johtuen, niin uskon, että täällä varsinkin niin täytyy sitten lisäravinteitakin ottaa mukaan siihen ja välipalan muodossa. Kiitos Ville ja menestystä tulevaan kauteen. Kiitoksia.